Joo, vedetään Martin Luther Kingin innoittama, I have a dream. Eli Annar Kentertamentin eteenpäin viemisestä. Mulla on unelma rakentaa Suomeen riippumaton sisällöntuotantoyritys, on kolme vahvaa tukijalkaa. Tapahtumien järjestäminen, joita mä en osaa tehdä. Liikkuva kuva kokonaisuudessa, TV-sarjat, elokuvat, tapahtumat, seminaarivideot. No, meidän liikkuvan kuvan yksikkö on siinä, kamera on rikki. Että tää on tällaista päätä seinää hakkaamista, vittu periksi antamattomuutta. Vahvin puoli on kirjoittaminen, ilman opaskasta tulee 1.10.2011. Kolme kirjaa jo kustannettu, raakamateriaali useampaa. Ja toimitaan omin ehdoin, täysin riippumatta. Näitä byrokraatteista on saanut ihan tarpeeksi aikaa, ei saa mitään muuta kuin nelosia aikaa. Että riippumattomuudella on hintansa, sen takia nämä mun kirjo näyttää näin vammaisilta, kun nämä näyttää. Mutta periksi ei anneta, ja pahemminkin voisi olla, että sitä voisi olla uramulkku jossain firmassa, jota ei omista kukaan. Mutta itseensä loppuu siellä ja vittu vetää mömmöä ja ihmetellä, että minne mun elämä on valinnut. Oman tieni olen valinnut ja ison resurssilla taas oikeesti sikahauskaa, mutta tehdään tää nyt sitten vaikeimman kaavan mukaan. Ja onhan meillä esimerkkejä. Samuli Torsunen onnistui ihan hyvin. Juha Vuorinen onnistui ihan hyvin. Reindeer Spotting onnistui. Että jos sulla on tahtoa ja voimaa ja visio, niin kannattaa pysyä sillä tiellä, että kyllä tässä yhteiskunnassa tehdään tarpeeksi sisällötöntä paskaa, kuten Big Brother ja apurahakirjailijoiden tuotokset. Että pitää valita oma tie ja pysyä sillä ja välittää vittujakaan, minkä huudon se aiheuttaa.